se olisi moro. Tänään mä oon pitänyt tästä YouTubesta pitkän tauon. Mulla on tässä ollut vähän asioita. Sanotaan vaikka niin. Että joo. Että millä käyttäjällä sä oot? mä loin äsken uuden käyttäjän. Niin niin joo. Mitä mä oon sanomassa? Sitä, että mä oon täällä nyt vähän aikaa taas tekemässä ideoita. Ja kohta taas tulee tauko, en tiedä miten pitkä. Ja mun pelinumero on... Miksi mä en näe mun pelinumero? Mikä sun nimi on? Mä oon 194, Mikä sun nimi on? Mä oon nähnyt mun numeroa. Mikä sun nimi on? Matu 3. Käykää friendaa, mutta jos haluatte. Mä oon 133 numero. Luinko oikein? Ja katseet nyt, tässä on tää juttu. Ja mä haluan teille kertoa, että mä sain toissapäivänä. Oliko se toissapäivänä? En mä muista. Kai se oli toissapäivänä. Ja mä sain Mona Liisan. Milloin? No silloin lauantaina. Milloin lauantaina? No viime viikolla. En ollut. Mä olin kaverin kanssa, niin mä sain sen mä olin yksin. Joo, mä olin yksin. Mä en muista. Niin mä sain Mona Liisan. Sitten oli se ei herranen aika. No niin. Moikka. Mä oon tosi hyvä tässä pelissä. Mä en oo Market Dead. En tosiaan. Tää pääsi mun edelle. Mä oon melkein jo siellä. Ouk. Mä oon hyvä tässä nukkapelissä. Mä en oo Market. Hei! Hei, toi äijä kulkee. Kiitos! Jees! Mä pääsin tän läpi, niin kuin aina. No niin, nyt ollaan tässä Dalkonassa. Mun pitää valita keksi. Mä valin tänne, koska tästä tulee ympyrä. Aletaan tekemään tätä. Tää on kyllä ihan helppo tää. Missä mun neula? Tää on helppo. Mä sain tän jo nyt valmiiksi. Näin helppo on ympyrä. Legitte. Nyt on nukkuma-aika. Kalle mua täältä. Please. Älkää tappako mua. Voiko sä auttaa mut tässä? Kun mä en osaa tätä. No. Okei, katsotaan miten tää pitää tehdä. No niin, eka.
Tässä on niinku... Yes! Mitä? Yes! Mä oon huono tässä. Oota. Ei! Melkein. Mitä taas? Wow. Yes! Paljon tässä on näitä haasteita. Mun pitää saada nyt nää. Elikkä. Ei. Ei! Ei, mulla tulee kiire. Sainks mä? No, mä en saa tätä. Yes. No! Ei. Ne kesti ihan liikaa. Joo, mutta tämä video taisikin olla tässä. Tilatkaa videosta, tilatkaa kanava, kommentoikaa ja mulla muuta. Se on pelaaja 435 täällä. Se ois moro.